tästä peliä kuin CSGO Arms Racea. Sori pienistä lageista. Juu, nyt tää lagi vähän sen tää videon alku aina. Joo, mä en oo mikään hyvä CS:ssä. Tai no, mulla on sitä 500 tuntia. 500 sen. No, tietysti. Mun pelataan. Kerrankin joku osunut. Osuin kerrankin. Hei, mä tiesin, että sä oot tässä näin. Mitä mä tein? Sain vien taponkin tosta. Missä ne kaikki räinet käy? No, nyt oli sen verran vähän HP:täkin, että umpissa näköjään mulla on vähän enemmän tappaa kuin normisti. Minä noin osuu muhun noin nopein. Mun place, hei. No oikeesti. Miksi mä en osu mihinkään? Yks mä saanut tuota tappoa muka? Tietysti tuli puukottaa mut. Vasta pääsen vauhtiin. Toisella naamaa ei ihme, että jotain nyt pelaa. Ottaa vähän minäkin, että... No niin. Mä tähtäsin ylöspäin, se ampuu. Tuossa on vihollinen. Sitten tää vähän minäkin. Tultaankin. Nyt riitti. Eikö crosshair tietenkään toimi? Mä kuulin sut. Mä kuulin sut! No ei sitten. Se tappoi mut sitten. Voitin tappaa jonkun törkölön. Törkölö, et sä saa sitä jaketa. Miksi mun tapot aina viedään? Tuli silläkään. No, vähän huonompi tuuri. Nähdään se takaisin tähän minun pelien pariin. Mennään tähän Teroille tällä kertaa. Ei Mäkkymppiä.
Tällä kertaa on näköjään Mac 10 mukana ja veikkaan, että noista on umppi. Ei, mulla vihatuimmat aseet on tässä, eli Mac 10 ja Pepe Bison. Ne on ärsyttävimpiä. Niillä ei osu mihinkään. Siellä kuolee ihmisiä. Perkele! Näin ikään kuin. Noniin, kiitos. Mä odotinkin, että joku tappais mut tossa, koska 4 helti ei tule ketään tappaa. Mikä tää Crosshair? Niin tämä Crosshair on Pro Crosshair sprayaukseen. Vähän minäkin. Vaikka mä oon nyt 100 killiä tällä Mac 10 tehnyt. Jes, päästi AK sentään. I like it. AKkin. Tää on tehty aika lailla AK:n ja umpin sprayhin. Sori vaan, mutta on vähän erilaisia aseita. Tietysti tuo Leader Procent juttu lähti just silloin kun... minäkin. Jahtasin Saisinko tapon nyt? No, ihan hyvin menee tääkin. Aha, Doblekille. Galililla. 99 tappoi. 99 tappoi. Galil. No, vika tappo lähtee Galil. Vika tappo. Nyt 100 täynnä. Osun nyt Mac 10 ja me ollaan Back 7 siis. Swag 7 jos nyt ollaan kuulee. Joo, mä en osaa pelaa haulikoita. No, se edellä siihen. Kahdelta puolelta. Talous on ehkä joku järkevintä tällä asella. Tunnen ollaan niin järkeväksi. Ei oikeesti. Jos mä nyt tosta olis joku. Jes, saatiin tappo tälläkin. Okei, tuo botti on vähän joku ammattilainen. Botellahan on kaikki häkit. No niin, nyt katsotaan nyt lähtee. Poppo. Oh, ei täällä osu mihinkään. Testataan kun mutta tosta niin vähän kauempaa täällä. Ei tällä haulikolla osu mihinkään. En edes tappanut sitä.
Haulikon ongelmia. No me haulikkojen kanssa. Vetää avil tuolta asti. Se tulee Sväkseiskalla tappaa mut. Lähtee täältä russit. Se ei näe mua aluksi, sit mä kerron sen taakse. Sitten mä näen sen. Jos mä ammun sitä kerran, enkä mä osuu. Tota vähän minäkin. Pään vierestä. Tulispa nyt tosta joku. Ei tietenkään tuu. Taipa kuolee ihan kohta. Aina verran jos täs tullut tiellekään. No, siinähän se... Noin puukottaa tääpä. Tääpä kuoli. Tota vähän minäkin. Ei oo hyvin tää menee. Ei tää mitenkään hyvin liiku mulla. En ampu sitä kerran. Tosta noin, tuosta tulee ihan kohti joku. Mä ammun se. Ei tällä osu mihinkään. Tietenkään mä pääsen vaan 12. Weapon Sprots. Okei, mä sain jonkun Weapon Specialist bronssin tosta. Kun mä halusin dropata tota rankkia. No, ihan sama. Se olisi tällä kertaa niinku moi moi moi.